kausi jatkuu 8 joukkueen voimin. Tämä ensimmäinen pudotuspelikierros on käyty. Toisesta parista jatkoon Lukko ja toisesta parista KK. Ja siitä sitten kansallista herkkua, mitä kansa haluaa. Eli Kovlicek johtaa vielä rytmiryhmää tässä. Topola on hieno kotikatsomo, niin kuin monella muullakin tässä liigajoukkueella on, mutta erityisesti tämä ottelu tietysti tuo valtavan lisäboostin myöskin kotijoukkueen kannattajille, kun joukkue menee kuin meneekin 8 parhaan joukkoon. Niin kuin näkyy, niin